Hellure YouTube. Nythän elämme jo maaliskuun puolta väliä, mikä tietää sitä, että moottoripyöräkausi alkaa kohta. Munhan piti viedä, kun talvi tuli, pyörää hallille, purkaa osiin, maalailla sun muuta. Se oli mulla tuossa autokatoksessa ja pakkaset, kun tuli niin äkkiä johonkin se tänne varastoon, mikä toimii joskus myös minun työtilana. Siinä se. Ja sille ei ole tehty mitään. Nyt minä haluaisin sen tältä pois. Vähän näyttää liukkaalta. Terve Luisu. Terve Musse. Mutta en tiedä onnistuisinko ajansa tonne hallille. Muutama kilsa sinne on matkaa ja minähän edes tiedä, että onko tässä akkua, lähteekö tää käyntiin. Virrat meni ainakin päälle. Ja kun palamun auto. Tää pitäis kanssa viedä hallille. Tää on ollut kyllä korvaamaton peli tämän vuoden lumitöissä. Mutta sille kävi näin. Meni vinssistä vaijeri poikki ja... Tässä ajaa hallille se ja vaihdella vaijeri. Katsotaas nyt vähän tätä keliä, että voisiko oikeesti mahku päästä pystyssä tonne hallille. Tästä pihasta kun pääsee pois, niin onhan tossa noita väyliä, missä mennä. Sitten tuo isoilla tiellä näytti olevan äsken kyllä ihan semmoista, että siinä varmaan pärjää. Kai se on kokeiltava. Ehjänä perille. Tää hallinpiha oli oikeastaan kaikkein pahin paikka ja toi suora, mikä tuolta tuli. Muuten oli kyllä hauskaa. Pito meni suoraan ahtopaineiden mukaan. Että aina jos ahdin vähänkään vislas, niin sitten vislas kyllä takapyöräkin. Joku järkevämpi olisi voinut laittaa luistoneston päälle, mutta... Oli hauskat muutama kilometri. Mitäs tälläkin kerita ajelee? Onko mä sille... Kolme kertaa, kun mä syksyllä kävin. Pölyä kerääntynyt päälle vaan. Josko sitten vaikka keväämmällä. Kertokaas joku venttiilien säätö epäili itse, että kaipais, mutta kun... Siitä ei kauhean montaa tuntia ollut, kun on säädetty ja tehty vähän enemmänkin remppaa. Ja ei meinaa lämpösenä lähteä käymään, saa polkea itteensä raivoksiin tuolla mettässä. Seuraavaksi olisi varmaan sitten tulpanvaihto, kaasarin putsaus. Ja... Tai sitten vaan mennä sinne venttiilikoneistolle, että mitenkä se remppa on tehty ja mitenkä ne on säädetty. Että sen saisi lähteä lämpösenä vähän helpommin käymään kanssa. Onpa likainen auto. Sunnuntai ja päätettiin semmonen pikavisiitti, parin yön reissu isolle kirkolle. Soiteltiin tossa matkalla hotelleihin, että mihinkä päästään. Pariksi yöksi tämmöisellä varoitusajalla. Huone saatiin, löydettiin parkkihallikin tästä 500 metrin päästä ja navigoimme itsellemme tonne hotellille. Vähän kattelee leffaa ja makoilee ja rentoutumaan. Klarioniin päästiin. Täällä oli huono. Tossa on hyvä vähän työpistettä, koska mun pitää töitäkin täältä vähän tehdä. Näkymät on ihan kiva. 13 kerros. Tässä on tämmönen pikkuolkkari ja sitten makkariin. Täällä on iso sänky. Ja tärkeä, että sängystä näkee telkkari, mutta tää on kyllä mun mielestä pikku miinus tämmöiseen paikkaan, että sänky sitten tuolla sivussa päin tommonen. Et on nyt liian pieni telkkari oo, mutta joka tapauksessa olisi se kiva, että sängystä saa katsella suoraan isoa telkkaria. Siellä on kylppäriä ja ammetta. Ja täältä oli kyllä aamulla ihan kiva herätä, kun nämä verhot piti auki, niin sai herätä siihen, että tuolta aurinko nousi kivasti tuolta. Se oli ihan hienon näköinen. Kyllä se kevät ja kesä vaan sieltä pikkuhiljaa tulo. Suuntaan Kehä 3 itään. Joo, me otettiin pari päivää rennosti tuossa hotellissa vaan köllöteltiin ja Klarionissa siellä ylhäällä se pikku uima-allas. Mä ajattelin, että tällainen kun on sunnuntai ja maanantai mitä oltiin ja sit vähän toki tätä tiistaita, niin saa aika rauhakseen olla ja arvasin ihan oikein. Molemmilla kerroilla käytiin poluskuttelemassa ihan yksin, koska sit jos siellä porukkaa on, niin sit se uima-allas on aika äkkiä täynnä. Ja nyt mennään sitten Heurekaan tässä kotimatkalla. Pysähdytään kattoo, että mitäs ihmeteltävää siellä on. Kyllähän siellä varmasti ihmeteltävää riittää. No niin, nyt on tultu Helsingistä Tampereelle näköjään 8 litran keskikulutuksella.
Ei kauhean paha. Ja se laski sitten tätä mun kokonaiskeskikulutusta, mitä mä oon tällä ajanut vajaa 2300 kilsaa, niin 10,2. Ei huono. Tämähän on varsin ekologinen auto. Nyt on keskiviikko. Ja mun mieli menee aivan maanantaissa, kun sunnuntai, maanantai ja tiistai puolipäivästä reissun päällä. Eipä niillä päivillä niin väliä. Mikä päivä on menossa? Pispalaan katsomaan, mikä meininki on. Vähän yrittäis jumppailla. Reeni laturiksi 10 oukkidoukkia ja kahvi. Piti vähän reenistä kuvata, tehtiin vähän jalkoja, mutta tehtiin kyllä niin vähän ja nopeasti, että en sitten kuvannut yhtään mitään. Oikeastaan voisi sanoa, että takareisiä vaan pikkasen nyötureidelle ja hanurillekin meni, mutta nopea puolen tunnin rykäsy. Jarilla oli kiire parturi. Se on, kun mulla on tommosia ruuhkatukkasia kavereita suurin osa, niin ne on kanssa aina parturissa. Joo, mutta huomenna lähdetään Jarin kanssa käymään Vantaalla. Vedetään pikkasen jumppaa ja Jari pitää siellä vähän kisaamisesta luentoa ja semmoista infoa, että minkälaista se kehonrakennuksessa tai fysiikkalajeissa kisaaminen ylipäätään on. Ja sitten vedellään reeni siellä kanssa. Pitäisköhän sitä itsekin käydä huomenna parturissa. Jos sitä on kerta muutkin siistiytynyt, niin kai munkin se täytyy. Tilailin tossa muuten Musseen pakoputkistokin. Ei oo ihan tuolta pakosarjasta asti, mutta kävi ihan mieletön mäihä, minkä en uskonut, että saan toteutumaan. Mutta siitä lisää. Tän kuun lopussa sitä laitellaan paikalleen, niin kyllähän minä siitä sitten videota teille teen. Torstai. Tässä aamusella tuli kuvattua 15 uutta liikettä liikepankkiin, valmennuksiin ja kello on nyt 10:10, 12 pitäisi lähteä Vantaata kohti. Soittelin äsken tuohon parturiin, että onko siellä aikaa, ruuhkaa. En ole nyt ihan varma vastauksesta, joten ajelen katsomaan, että keritäänkö tukka leikkaa. Oi, kerkesivät leikkaamaan tukan. Nyt vaan sitten nokka kohti Pirkkalaa. Tämmönenkö me tehtiin? Oliko se tää? Oliko se tää? Onpa hyvä, että kävin tukkalääkärissä, kun oot säkin käynyt kyllä just kampaajalla, kun tätä kaljua katteli. Niin eilen vähän. Vähän siistittiin. Sillä on suurimmat päältä pois. Kuvaa mua yläviistos, jalaviistos. Ei kun ylä... Oliko hyvä? Voitko tehdä semmosen jonkun superhieno YouTube-pätkän tähän, missä menee sen pssst. Ne vaihtelee ne kuvakulmat ja tiedätkö leikkaantuu ja sitten kääntyy yleensä. Siinä oli vähän Tompan kuvaamaa materiaalia, mutta meikäläisen leikkaamaa, niin kuin varmaan huomasit. Eli se on semmoista töks. Oletko sä mun unboxauksen? No en ottanut YouTube. Mutta nyt mä menen esittelemään, mitä me boksattiin. Vitu napu. No nyt ollaan Pispalassa, me availtiin taas paketteja. Kaiken näköisiä kahvoja tuli taas. Näitä alkaa nyt meinaa olemaan. Ihan joka suuntaan.
Tässäkin on kaksi aika saman levystä, mutta on eri suuntaan toi rannekulma. Teekö kyynärpää sisäänpäin vai lähteekö kyynärpää tulospäin? Elää tule tänne. Mä just sanoin tänne, että sä leikkasit tähän hienon pätkän, mitä äsken katseltiin. Se on muuten hieno. Se on hieno. Jos vähän putsailis autoa, vaikka se aika turhaa onkin, mutta sitten pitäis... Mä oon ollut kyllä aika susia kahvoja salilla. Vaikka on ruuvilukit, että sun muuta laittanut päät täyteen, niin ei pidä. Meillä nyt on kyllä kahvoja, niin kuin äsken taas tuli lisää kaiken näköisiä kahvoja. Niitä on enemmän kuin riittävästi, mutta koitetaan nyt heftata nämä päädyt sillä tavalla, että oikeasti pysyisi. Jos näistä saisi vielä semmoset käytettävät. Sprinterin takaovi. Siitä otettu pala pois. Nyt joku paskeripäinen Citroen Picassolla eilava innostuu siellä. Noin ne vanhat mersut ruostuu, mutta eihän tässä siis ole kyse ruosteesta. Tehdään vaan pitkän tavaran luukkua tonne tavaratiloon. No niin, tämä on nyt vähän puhtaampi. Sitten kun on näitä kurakelejä, niin tähän olikin noi Mustangin kuramatot. Ne sinne paikalleen ja kangasmatot odottaa kesää. Sitten nääkin alkaa olemaan varmaan kuivattaa. Ei ne nyt mikään maailman hienoimmat ole, mutta on ne hienommat ja paremmat, mitä ne oli uuten. Tosi vaatimustaso ei ollut kauhean iso saada niistä paremmat, mitä ne oli, kun ne tuli. Katsotaan nyt, pysyykö noissa väri, pysyykö nyt pultikin, pitäis pysyä. Antaa sitten olla käytössä, jos on hyvät. Täytyy paineilmalla puhallella vielä tuolta. Ovien välit noin kuivaksi, niin ei mene yöllä ihan jäähän sitten. En tiedä, kerkesitkö jo kommenttikenttään riehumaan, mutta... Oli se oikeesti varmaan ruostepaikka, mikä siihen tuli. Hieno. On hieno, ei se tarvi edes maalata. Tää on hieno tää lukko tässä. Toimiiks tää keskuslukolla? Tää on laikialaisten keskuslukko. Tää on molemmat on. Vähän olisi pitänyt aikaisemmin kuramatot laittaa, kun... Tää kuskinmatto on jo tämmönen. Millä te pesette ihmiset näitä? Jollain harjalla, pesuaineella ja painepesurilla varmaan. Voisi äkkiseltään päätellä. Sunnuntai. Aikas keväinen hieno keli. Tarkoittaa sitä, että tänään on kyllä ulkoilupäivä. Eiköhän kehitetä jotain mukavaa aktiviteettia pihalle. Ja se tarkoittaa sitä, että pitää lyödä GoPro rintaa. Hakee täältä varastosta. Joo, täällä oli mun haalari. Tää on kelkkahaalari, mutta tuskin tätä haalaria kiinnostaa, että mikä se ajoneuvo on. Sitten vielä kypäräsaappaat ja panssarit haalarin alle ja laitetaan kotarihallilta. Mulla ei niitä piikkejä ole siinä, joten saapa nähdä mitä tästä tulee, mutta kohta se selviää. Se olisi sitten työkoneiden arvonta ja otetaan toi. Tolla reuninmaisella toivottavasti muutaman viikon päästä, mutta mennään nyt tällä. Mutta ennen kuin lähdetään kohnaamaan, pitää vetää sitä sellin tuhtikiapatta naamaan, että jaksaa ajaa. Joo, ei lähdetty jäälle ja nyt on kuuma hiki. V-käyrä on suhteellisen korkealla. Ja kotaria varmaan no muutaman kerran tuossa poljii ja polki muukkiin. Ja ei. Se tarvitsis säätää, että en tiedä onko toi tulppa nyt sitten oikeasti lopullisesti sekö vai mikä. Ei se ole. Aikaisemmin se on ollut vaan vähän vaikea saada lämpöisenä käynnistettyä. Nyt tosi vasta kun perehtyi siihen moottoriin tuosta Googlesta, niin ymmärsi, että kuinka sitä kannattaisi lämpöisenä käynnistää. Mutta kun nyt ei taho lähteä kylmänäkään, niin meni sitten oikeasti huuruun oikein kunnolla. Nettimoto auki, tästä Pirkanmaalta pyörät, nelipuolikkaat. Tuosta löytyi Nokialta hyvän näköinen jammu. Soitto sinne ja pyörä kyytiin ja nyt mennään Nokiaa kohti, koska tänään on päätetty, että tuonne Järvenjälle mennään. Mitä sitten teen kotarille? En tiedä. Mulla on semmonen vihasuhde sitä kohtaa, että tekis mieli polttaa se. Mut onhan se, eiköhän se oikeesti ihan vaan säädöillä kunnossa se vehje, kun siitä koneremontistakaan ei kauhean kauan on. En tiedä, arpoisko se vaikka Snapchatissa tai täällä YouTubessa. Katsotaan sitten mitä sille tehdään, mutta nyt mennään katsoa uutta pyörää, kuulkaas. Huhhuh, takaisin täällä järven tuntumassa ja nyt otetaan uusi yritys. Jos tämä sitten vaikka lähtisi käyntiin, toivottavasti. Nyt liityy sitten Yamaha-kerhoon. Yeah.
En oikein keksi enää muuta sanaa kuin trakikoominen. Sitä tää trakikoominen päivä. Nyt on toi uusi pyörä. Pääsin sillä varmaan 1,5–2 kilometriä tonne järvelle. Sammu tyhjäkäynnistä ja ei käyntiin. Ei sitten millään. Mutta yllättävän pitkä matka työntää. Työntää tuossa loskassa tuolta järven keskeltä takaisin rantaan. Tämmönen päivä. Tähän asti mennyt oikein mallikkaasti. Joo, sanoisinko, että eilinen päivä oli aika lailla niinku motorsporttia parhaimmillaan. Näin seuraavana päivänä oikein kyllä vähän naurattaa koko päivä. Jäällä oli hemmeti hauskaa, sen mitä ajelin muitten pyörillä. Ja tänään vielä yytsät on tonne jammusentteriin. Ne vois kertoa, että miksi se ei lähde käyntiin. Ja Kotarinkaan sen tiedä mitä teen. Tonne Snapchattiin mä jo juttelin, että pystyykö siellä arpomaan jotain. Se on vähän vieras sovellus mulle vielä. Mutta saattaa olla, että se vaikka siellä jollekin arvo, jos sinne saadaan vähän liikennettä. Täytyy sanoa, että oli kyllä niinku tähde kohdallaan eilen. Mikään ei toiminut. Sitten haet toisen pyörän, mikä siinä koeajolla lähti käyntiin ja käytteli lämpöiseksi, lähti uudestaan käyntiin ja sitten ajat järvelle, niin ei lähde enää käyntiin. No, yllättävän raskasta, se oli sieltä työnnelle kyllä poiskin. Mutta se on semmoista. Varmaan kuule, leivon tämän videon nyt tähän nippuun ja jatketaan seuraavalla videolla. Katsotaan, mikä siinä Y-satassa oikein sitten oli ja mikä on KTM:n kohtalo ja en tiedä, onko seuraavalla videolla jo Mussen uusi putkisto. Vai tuleeko se vasta sitä seuraavalla? Saa nähdä, mutta joka tapauksessa ei tähän nyt muuta. Heippa.